Niin, tervetuloa taas konekanavalle ja tänään ollaan perunan kylvössä. Kyllä vain. Ja tässä vähän aloiteltiinkin jo hommia ja tuota. Mennään taas vähän eteenpäin. Tässä on niin kovaa, että tuolla pitää käydä vähän peittämässä. Mä lasken siitä alas. Katsotaan, miten se siitä lähtee. Hops. Sitten vähän käännetään kone. Noin. Ja ei muuta kuin menoksi. Niin tosiaan tuossa on vähän kovempi toi pellon kohta. Niin ainakin äsken oli. Mutta nythän tuo näyttäisi menevän ihan hyvin. Ei meinannut peittää kunnolla pottua. Eikä se nyt peitä ihan hyvin? Joo. Pitää nuo käydä käsillä peittämässä. Tohon jäi aika paljon edelliseltä kierrokselta. Joo. Siellä yksi kone on kylvöhommissa tuossa. Taustalla näkyy jo. Hyvä, vielä pari kierrokseen. Selvä, muutama kierros vielä ja sitten mennään laittaa lisää. Niin tuota niin. Nyt vähän viimeinen peltolo, isompi lohko. Perunat on jumissa. Ottakahan pois. Niin yksi iso lohko ja sitten on vielä pieni kylvössä. Ja näin jälkeen kylvöhommat on tehty. Tai ehkä yksi pieni laidunkin pitää vielä tehdä. Mutta nyt ollaan tosiaan perunahommissa ja mennäänkö? Ei. Eikö vielä? Putki täynnä pottua. No se on huono asia kyllä. Mitenkä se silleen? Nostanko ylös? Ei tarvitse. Joo. Joskus on käynyt silleen, että se putki on ihan tupaten täynnä. Silloin se ei pääse tippumaan tuolta. Ai niin siinä kävi. Onko se niinku siellä ihan... Me voidaan kyllä nostaa ylös ja katsoa tuo... putken alapäätä. Nostetaan ylös. Siellä voi olla tukos tuolla. Käypäs heilauttelemassa vähän tuota putkea tai varovasti, mutta ei niin kovaa, että se lähtee irti se putki. Tai sinne voit kädenkin työntää ja katsoa, että tuleeko se peruna sieltä. No niin. Se on putki tukossa. Eli se tarkoittaa, että tonne ei ole mennyt nyt peruna. No sille ei voi mitään. Heitä kyytiin vaan. Pieni pätkä jäi näköjään toiselta puolta pottua pois, mutta... Siinä voisi tietysti... No joo. On nyt niin pieni tuo pätkä, niin ei sitä viiti ruveta korjaamaan, mutta... Käsiinkin voisi käydä sit korjaamassa, mutta... Eiköhän se ole ihan hyvä. Niin on. Meillä on niin paljon tätä perunaa. Mikähän sen? Sinne joskus voi mennä iso peruna, niin se tekee sen tukkeen. Joo. Se. No niin. Ollaanko valmiit? Ollaan. Ja taas mennä. Joo, niin saadaan perunat maahan. Ja... Tämäkin on tärkeä vaihe tässä keväthommissa. Se on... Oikeastaan silloin kannattaa lähteä pottuhommiin, kun on maa kuivaa ja lämmintä. Nythän se tässä tällä leveyspiirillä Hyvinkään seudulla niin on sitä aikaa, että maa on kuivaa ja lämmintä. Niin perunoissa on aika maltilliset idut vielä, niin toivottavasti ne kasvaa. Ne sai vähän pakkasta, niin eiköhän ne sieltä lähde kasvamaan. Sellaista. Sellaista. Perunateatteria välillä.
No, miten sujuu? Hyvin. Vaan. Ai perunaa tulee niskaan. Me varmaan laitettiin vähän liikaa pottua siinä. Ehkä pikkasen. Innostuttiin, vois ehkä sen takia mä vähän muistelin, että siihen kannattaa laittaa vähän vähemmän. Mutta kyllähän tuo nyt näyttää. Meillä on perunaa jumissa. Eikä ei ole taas tukos. Joo. No, hyvä. Ops. Kaasua ei tarvi painaa ihan tyhjäkäynnillä vaan. Tyhjäkäynnillä putputellaan menemään. Jahas. Vielä vähän matkaa ja sit ruvetaan lopettelemaan. Olisiko siinä seisä? Sitten taas pyörä, muistakaa ylös ja pari pottua sinne jäi vähän näkyviin, mutta kyllä ne siitä. Onko pyörä jo laitettu? Ja katsotaan, onko tässä miten kovaa taas. Lähteekö se vetämään vai? Mä se varmaan siitä lähtee, joo. Kylläpä pölisee tuo pelto tuolla. Thank you.
siinä oli perunankylvä 2023 ja tosiaan laitettiin siihen 400 kiloa siemen perunaa ja siinä on potut kasvamassa. Ja tähän tulee vielä sitten aurinkokukkaa, hernettää, sipulia ja porkkanaa tähän loppupätkälle. Ja tuolla tosiaan on vähän näkyy meidän kylvökalustoa ja niin piti vähän esitellä tätä meidän pottukonettakin, että siinä on tämmönen vanha ehokone Nakkilan valmistama. Nakkilassa tehty kone ja ai vitsi, nyt meni muuten hiekkaa tonne rattaille. Ja siinä on hyvät tukevat penkit istua ja pyöritystä ja voima tulee täältä evarttiketjulta tuolta noin ja työntövarsilla kiinni ja ei siinä sen kummempaa. Tuolla tukipyörällä säädetään korkein, tai niin kuin, että miten syvälle se peruna menee, niin tuolla pystyy sitä säätelemään. Ja sitten petokoneena on tietysti Valmet 405, tämmönen peruskone. Toki tähän on nyt varustettu vähän kaposemmat renkaat, eli on tämmöiset vihannesrenkaat. Ja ei siinä sen kummempaa. Hyvä peli tämmöisessä ajelussa tää 405. Mut joo, vielä kylvellään tossa ainakin tuo loppukohta valmiiksi, mitä aloitettiinkin. Ja tästä varmaan huomenna jatketaan. Katsotaan sataako, tuleeko yöllä vettä tai mitä ukkoskuuroja vähän pilvisen näköistä on. Semmonen päivä, aika vilkas päivä ollut tänään, mutta täytyy sanoa kyllä, että aika ahkeria opiskelijoita on meillä, että ei voi kun hattua nostaa. Nostaa kyllä, että kyllä tapahtuu. Ja hyvä niin, niinhän se pitää ollakin. Mutta joo, ei näihin tunnelmiin niin lopetellaan täällä pellolla ja jatkellaan huomenna lisää.